Nyt mä en tiedä yhtään, miten nää saa onnistumaan ilman, että lissukka syö lappuja, mutta hei, et vie sitä. Kato nyt. Montako on 4 undulaattia? 9. Kuule, ei oo 9, 1 puuttuu. Mikäs olisi seuraava arvaus? Lissukka, se meni yhdellä pieleen. Mikä olisi seuraava arvaus? Ei sitä, kun siitä ei näe, mitä siinä lukee. Kuule. Jos lissuneidille laskutehtävä. Viikossa on 5 arkipäivää. Maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai ja perjantai ja 2 viikonlopun päivää, lauantai ja sunnuntai. Montako viikonpäivää on? Nyt siinä jäi 7 näkymää.